Petri Vehanen. Ei auta Vehasen venyminen lukkoa toisessa erässä. 31 minuuttia pelikellossa ja tuttu parivaljakko karkaa kurittamaan kotijoukkuetta. Mika Niemi syöttää ja Joel Armia käynnistää maalitalkonsa tämän sesongin osalta. 19-vuotiaille porilaisille on kertynyt kahdella edelliskaudella kummallakin 18 häkkiä runkosarjassa. RDn pakasta ei näytä löytyvän vastinetta pata kympille toisessa erässä. Armia pitää lukkoa pilkkanaan erän jälkimmäisellä puolikkaalla. Tämän tilanteen seurauksena Harri Tikkanen passitetaan istunnolle ja ylivoimalla Ässät rokottaa. Simppeliä on kauden alussa Ässien ylivoimapelaaminen. Kiekko Armialle ja se on siinä. Tyylikäs ja ennen kaikkea tehokas rannelaukaus puhuu jälleen tylyä kieltä. Tuuletus on sitä luokkaa, että jo pelkästään sen luulisi sytyttävän lukkoleirin päätöserään. Ässien ykkösnyrkki ratkaisee pelin lopullisesti vieraiden eduksi päätöserässä. Armia ei lähde nälkäilemään hattutemppua torsoksi jääneen yrityksensä perään, vaan vapauttaa Niemen maalin tekoon, kun ottelu on pelaamatta.